huomenta päivää ja tervetuloa taas Nelivaidepaan ja Nameless FTPn pariin. Tällä kertaa me tehdään se vesivoimala. Minä olen sen täällä valmistellut. Näin. Mä laskeskelin, että 12 generaattoria on hyvä määrä. Mä olen tänne laittanut nämä niinku padboxit ja tällaiset valmiiksi ja vetänyt kaapelit tonne seinien sisään. Eli tällä kertaa ensimmäisenä me craftaillaan. Mä olen tänne valmistellut kaikki tässä jaksossa tarvittavat craftaukset. Näin. Tuolta noin. Sitten otetaan water. Milp. Näin. Me ei voi näitä vaan laittaa sinne ja vetää jollakin kalliilla copper-kappaleilla. Siksi mulla on tässä tin ingotteja. Näin. Laitetaanpas ne tänne näin. Mä saadaan tämmöstä ultra low current voltage kaapeli. Noin. Noille me pärjätään hetken aikaa. Ainakin. Näin. Tämä on aika helppo tämä vesivoimalan teko, mutta tämä ei ole ehkä kaikista tehokkain näistä tässä muodossa, eli me tullaan tulevaisuudessa tekemään tästä, miten kutsuttaisiin, tehokkaampi. Mä jaoin nämä padboxit, että molemmin puolin menee yksi, ja sitten ne yhdistyy noihin keskimmäisen kohan laitteisiin sitten tuolla yhdessä kohin. Näin. Noin. Todi. Nyt me vetää tätä ultra low current kaapeli. Tää on varmasti spawnable placeja täällä, mutta näin me vältetään ne. Tällä on siitä hyvä, kun tällä on kaikista pisin niinkö ehkä kantomatka, että ennen kuin tulee hävikkiä, joten tää on just tällaisen erinomainen sen takia. Sitten tämä on hyvää ja sitten kun nämä ei tuota mitään niin kovin paljon, niin tää on sitten myös hyvä, että me ei tuhlata tuollaista kallista copper-kappaleita, vaan me käytetään tällaista vähemmän arvokasta ja näin. Ja nyt sinne pitäisi ruveta tulemaan ehkä virtaa. Pitäisi ruveta. Kumpaakohan se nyt lataa? Tätä lataa. Tosi hitaasti tulee, mutta tuleepa kummiskin. Tämä on tämmönen pieni bonusvoimala. Me voidaan laajentaa tätä tonne niin päin, paljonko tarvitaan ja tällaista. Mutta meillä on kaikkea muutakin craftattavaa. Tästä mä tein tällaisen sekalotaisesti. Meillä on tällainen tässä, Sard of the Miniumieta, Inert Stone. Inert Stonehan tehdään sitten tälleen. Näin, että on 4 stonea, goldia, 4 rautaa. Otetaanpas nämä täältä. Mutta mitä me saadaan tästä? No, jotkut saattaa jo arvata. Tai no, tietävätkin varmaan. Ei ehkä me arvailla, kun saadaan Minimium Stone. Miksi sä tiedät, ne oli minimionstone? No, otetaanpas tosta puut. Noin. Laitetaan ne tuohon. Noin. No, täällä ei ole mitään väliä, miten mä laitetaan nämä tänne. Me saadaan kumminkin nyt 2 obsidian. Mihin me tarvitaan obsidian? Otetaanpas täältä tämmönen ender. Kyllä, teemme endersestin. Voila! Mutta eihän me tällä pelkällä Endersestillä pitkään pärjätä. Ei. Aha, puhelin rupes huutaa. Noin, sammutetaanpas se. Laitetaan tää Endersesti tuohon. Näin. Sitten meillä on täällä tämmönen toinen resepti. No, se on Enderpäkki. Kyllä, me tehdään Enderpäkkikin. Sen takia, että mulla on ollut aina mainatessa se ongelma, että kun mä oon mennyt mainaamaan, mutta loppuu kohta inventori on kesken, mulla ei ole mihinkään mihin laittaa sitä. Mutta mä haluan tämän kumminkin valkoinen joku väri. Mulla pitäisi olla tällä alalla red dyeta. Olenko se kerrosta ylempänä? Ja meillä on nyt tämmönen pieni vesivoimala tuolla. Jee, tosi hitaasti tuottaa kyllä energiaa. Noin, teitä me tarvitaan 2. No, 2 red. Valkoinen on mun eka väri. Kysytäänpäs, onko te... Aha, palmuksi lähti, eipä kysytäkään. No valkoinen on mun eka väri. Valitaan näin. Näin. Mut ku... Tää on nyt valkoinen. No, klikataanpas... Shift-klikataanpas tätä sestiä, niin huomaatte, että päkki vaihtuu. Nyt nämä ovat yhdistetty toisiinsa. Vau. Wow. Mä haluan tästä privaati. Ja me voidaan käyttää tällaista timanttia, näin. Nyt
tällä se aukeaa, mutta shift klikataanpa uudestaan. Mä laitan tässä näin, minä vähän kauemmaksi tosta, että mä en huijaa varmasti. Laitetaanpa nuo koplet tonne. Nyt avataan toi. Noin. Kuten näette, nyt tonne tuli yläkulmaan nelivarvas. Tuonne noin näkyy tuolla noin. Seuratko noita värejä, mä en saa hiirtä näkyviä jostain syystä. Niin tää on nyt täysin mulle privaattisesti. Tähän ei kukaan muu pääse käsiksi eikä mitään. Nyt tälle. Ei me timanttia haluta matkaa. Sä kuulut sinne. Pitäisköhän muuta hauskaa me tehtäisiin. Nyt mä voin esimerkiksi laittaa tänne tortseja, kun on mainaamassa, niin mä voin ottaa täältä lisää, niin mun ei tarvitse kannuskin lankkuja ja tollasin matkassa. Laitetaanpas muuten tulemaan Jargoli tortseja varten. Aa, nämä äänet. Mikäs mun ääni vaivaa? Kylläpäs on jokin vikana. Hieman nämä IC:n äänet ovat hieman kovaat, että sillä ei oikein voi mitään. Mutta, mulla on nämä isot täällä. Näitähän on tosi ärsyttä tällaisella pikkukirveellä, hatchetillä lähteä. Kip, takoma. No, meillä on ratkaisu siihen. Meillä on... erilainen tool table. Oliko toi tool table? Tai tool stationi. Tool. Meillä on täällä tämmönen toolforge. Maa. Tarvitaan 3 siirret brickkiä, 4 blokkia ironia ja toolstationi. Siksi me otettiin toi toolstationi tosta. Paljonkohan mulla on noita ironia tuolla blokkina jo. 4 me tarvittiin sitä. 3. No, me pitää 1 craftata sitä. Toolforge, siirret brickkiä. Olisikohan mulla siirret brickki missään? Siirret. Mulla on muistaakseni siellä... No, ainakin brikkejä. Mä muistin, että mulla on näitä briksejäkin. Onhan mulla näitä. Meidän pitää... Nyt otetaan toi haku pois päältä. Mennään tänne alas. Tarvitaan vielä se 9 tätä ironia lisää. Tää on kyllä äänekäs paikka. Olen pahoillani, jos tuo häiritsee teitä. Mutta näin sitä mennään. Ja taas se tuula. Voilà. Mitäs me tällä voimme tehdä? Viedänpä se tuonne omalle paikalle ja... Oho, 47 leveli vieläkin. Otetaan nyt tähän. Huomasin, että tänne tuli vähän lisää näitä tuuleja. No, se työkalu, mikä me halutaan tehdä, on tällainen vähän lumberakse. Tää tarvii... tollasen. Tuommoinen muotti mulla on jo. Ja touke. Tollaset. No, me tarvitaan taas näitä stenseleitä. No, se nyt ei ole iso homma tehdä. Myönnetään. Ärsyttävä, mutta ei iso homma. Tehdään stikkejä. Oho, ei mennyt tasan, mutta... Hälkkö sillä väliin. Tarvitaan semmonen touke toolrodi. Se löytyy... Ootapas hetkinen. Tollanen tarvittiin. Touke binding patterni. Sitten tarvitaan touke rod patterni. Ja sitten me tarvitaan se kirveshomma. Ootas on täällä toisessa suunni. Eli tällainen broad axe head pattern. Näin. Nyt mulla on kaikki, mitä me tarvitaan. Mulla on täällä sopivasti näitä... Aluminium brassi, mitä tarvitaan 3 näiden tekemiseen. Me tehdään tämä ironista. 3, 9, 17. Sitten me siihen yhteenkin menee 8, eli me tarvitaan 25 rautaa. Mutta hetkinen. 6. Noista tulee 6, 8 plus 8 on 16, 22. 22 tarvitaan rautaa tämän tekemiseen. Nyt silleen, että tämmöstä tosta YK-koneen, oho, nyt tuli liikaa. 22, mä arvioin tämän määräksi. Näin. Mutta ensin meidän pitää saada nuo toolrodit. Mehän ei voi niitä suoraan vaan tuonne heittää kästi. No. Meidän pitää taas tehdä stoneina nämä. Eli... Stone brick... akse. Oho. Stone sartti.
Stone Sardi. Ei riitä. Että. Laitetaan Stone Rodi. Teekö mä sitä kirveenpäätä ollenkaan muuta? No enpä muuten tehen. Hienoa. No okei. Okay. Ei näköjään tehty sitä. Sitten me tarvitaan tällainen. No niin, nyt meillä on nämä, mitä me tarvitaan. Pystytään myös teijät tänne. Joo, mä korjasin tuon mun pitkin, niin piti tehdä vähän maniliumia lisää. Usetetaanpa se lihapiin. Kaikkihan muistaa, miten nämä tehdään. Nämä. Hyvin muistatte kaikki. Tuo yksi. Tuohon yksi. Ja tuohon yksi. Nyt me laitetaan noin 3 tonne sulamaan. Aina tämmönen yksi kästi vie yhden materiaalikosti. Paternisesti laitetaan nämä, mutta mä tein tonne, että laittaa nuo hyllyt tonne. Niin tonne tuli tämmönen hyvä näköinen, tuota helppo naps, naps, naps. Just tuo oikeeseen klikata. Noin mä tarvin lapiopään. Mäpäs tuun takas, kun mä oon tehnyt nämä kästit valmiiksi, niin nähdään sitten taas. Sitten itse smelttauksen parissa, kun mä oon raudankin sulattanut. Mä tuun siinä vaiheessa takas. Dyhödyhi! Nyt meillä on täällä rauta sulaneena ja meillä on nämä kaikki kästit, mitä me tarvitaan. Me tarvitaan tämän broadcast-kihetti. Laitanpa se tuohon. Noin. Se menee tänne suoraan. Sitten kun se tulee sieltä. Siihen menee se 8, täällä oli 22, eli tänne pitäisi jää 16. Noin. Niin kuin 8, pitäisi jäädä 14. No! Oh shit! Mä unohdin tämän. Nyt meidän pitää hakea vielä 8 noita rautaingotteja lisää. Pieni muka, mutta... Unohdin ton tuohon ton automaattisen homman. Kakka! Pieniä mukia tapahtuu. 8 tarvitaan teitä lisää. Niin, smelttautuu tässä samalla. Joo, kyllä ne smelttautuu tässä samalla, kun me laitetaan nämä loput kuntoon. Näin, no katsopas. Oho! Nyt meni stiikit tänne. Ups! Sitten kun mulla on vielä kohtuullisen iso tämä, niin niitä on täälläkin. Joo! Klikkaaminen. Katso mitä klikkaat ennen kuin klikkaat. Niinhän se menee. Doi. Nyt siellä on rauta. Noin. Jää! Ärsyttävää. Nyt me on rikkomaan tämä. Siinä meni vähän rautaa hukkaa. Mä olisin tietenkin voinut laskea se lopukin sinne. Meillä on täällä nyt tämä Iron Board Axe. Heidi. Sitten me tarvitaan tämmönen toinen 8. Tämä oli nimeltään Large Plate. Pistetäänpä siihen. Pumpudi, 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 pumpudi. Sieltä menee Large Platein 8. Tänne jää... Yksi. Hienoa. Eli me tarvitaan... Sittenkö tähän menee se... Togrodi menee se 3. Meidän pitää ottaa... Hetkinen. Mä tarvitsen yhteensä enää 6 tätä. Eli sillä on yksi, mä jätän tänne 5 tätä. Noin. Dödi, nyt pitää taas hetki odotella, niin kävästään sillä vaikka... Väli vaikka... Siersimässä lehmät. Ja lampaat. Niin mä laittoin ne mun siersit. Siers! Tuolla. Jo nää uudet. Mulla on näitä ärsyttäviä nää ovet välillä. Mutta joo, käyn siersimässä lampaat ja lehmulit sillä väliin ja otella, että rauta sulaa ja sitten tehdään kunnon akse. Oho, mikäs lakipinkki se oli? Nää on kyllä äänekkäitä nää lehmät, täytyy sanoa. Järkyttävä metakka, näin. Ne ei oikein tykkääkö niistä, miltä kynitään nahka pois. Noin, sinne ja sinne. Dodi! Nyt käydäänkään vilkaisemassa, olisiko se räätää sylänyt, niin päästäis tekemään kunnon vähän tehokkaampi akse. Lumber akse. Noniin, ootko sulanut? Noin, nyt meillä on täällä tarvittava, eli me tarvitaan toukrodi. Ei me sua sulateta. Tarvitaan tämmönen
Dog Tool Rodcasti ja sitten me tarvittiin tämä Dog Binding. Yksi ja yksi, kiitos! Näin. Mitä? Pistikö mä tohon väärä? Hienoa. Siepä sitten meni väärä. Tää nyt on melko säätyä. Rikotapa sut pois. Pitäis opetella katsomaan mitä laittaa. Vai mitä? Näin. Pistänpäs nää muut nyt pois täältä ennen kuin mä tehdään enemmän rautamenetyksiä. Noin. Tuo me tarvitaan vielä. Sä meet sinne. Säkin meet sinne ja... Säkin meet sinne. Eli meillä on Iron Bordaxe. Sitten me tarvitaan Arkebladea tämä. Sitten me pitää taas hetki odottaa. Voi herrajastas, mitä me tehtäis tästä hetki aikaa? Mitäs me tehtäis? Siivota inventori. World save. Tikut sinne. Tekeläiset sinne. Tai nuoli sinne. Saplini menee johonkin nyt. Forcebow tohottuu, sä menet siihen. Mutta käyn myös laittamassa nämä vailemiksi siihen. Pöytä, oho, meni pitkäksi. Mentiin makkariin asti. Näin. Eli tällaiseen me tarvittiin tuo tuohon. Ja toukairorodi tohon, ja nyt pitää käydä hakemassa vielä toi. Ällsyttävää. Mois kyllä voitu toi laittaa siihen tuo timeri. Redstone clocki niin kutsutusti. Pums. Me voidaan hakea vaan se valmiina siltä. Silläkin mä näytän mitä toi tekee. Mikä pui tuo on? Mä en muista istuttaa näin tota. Okei, okay. Siellä on jotakin öttimönkiäisiä. Noni, nyt meillä on täällä tää viimeinen tarvittava osa. Ihanaa. Noin, ja säkin menet sinne ylös. Noin, nyt meillä on kaikki tarvittava tää lumberi. Noniin, se oli tää lumberaksi tuosta. Noin, nakatapas tonne. Okei. Mining level redstone. Okei, tää on kyllä melko mielenkiintoinen. Tarvitaan muuten yksi timantti. Me laitetaan tähän kyllä timanttikoristelu tietenkin. No! Portalta ei voi ottaa. Yksi timantti. Ei me haluta redstone, että tätä tullaan käyttämään niin vähän siihen. Ainakaan vielä haluta. Vaikka tota redstone onkin niin paljon, että se riittäisi kyllä hyvinkin. Näin. Parannetaan vaan tän kestävyyttä, niin se on nyt tommonen pari tonni. Noin. Saatiin tämmönen hieno timanttireuna tähän. Mutta katsotaanpas mitä tämä teki. Te näette tuossa on tämmönen kuusipuu, mitä mä en muista istuttaneen, niin hoilapa se pois. Koko puu tuli. Jee! Firwoodi. Aivan, oon mä ton istuttanut. Toimikohan tää muuten näin? Toivottavasti. Please. Triisade. Me saan nämä kipput tästä nyt pois, niin... Saa vähän tätä Magic Woodia. Sen jälkeen mä ottelen off-kamerana saplinet ja jatkan. Oho, pieni lakipiikki tuli sen verran iso. Mutta, näin puun hakkuun osalta nelitoimottaa teille kaikille moikka moi. Tuohon puhutta ei muuten toivottavasti toimi. Moikka!